Se, mitä tänään 23. päivä joulukuuta oikein tapahtuu, on se, että raketti kuljetetaan, siis James Webb-teleskooppia kuljettava Ariane 5 -kantoraketti, kuljetetaan tuossa takana olevasta hallista noin 5 kilometriä pitkää tietä pitkin laukaisun lavettiessa päällä laukaisualustalle, joka sijaitsee tuolla takana. Jos katsotaan tästä, niin siellä se vilkuttaa tuolla takana. No, käydään siellä katsomassa myöhemmin, mutta se, mikä nyt on kiinnostavaa, on se, että kun rakettia ja James Webbia on valmisteltu laukaisua varten tähän mennessä pääasiassa sisätiloissa, puhdastiloissa, niin nyt ensimmäistä kertaa raketti tulee kunnolla ulos Webb mukanaan. Tämä raketti, sen kasaaminen, kokoonpano alkoi tuossa rakennuksessa tuolla takana, joka on nimeltään BAF, Bâtiment d'Assemblage cum BIF, eli se on BIL ja BAF, eli Bâtiment d'Intégration de Lanceur, eli se on tuo rakennus. Niin siellä Ariane 5 -kantoraketin keskellä oleva varsinainen rakettivaihe, sen keskusosa, nostettiin pystyyn kantolaatikosta, missä se tuotiin tänne Euroopasta laivalla, ja sen kylkiin asennettiin kaksi apurakettia. Nämä apuraketit ovat kiinteällä polttoaineella toimivia jättikokoisia kantoraketteja, jotka ovat noin 30 metriä korkeita, ja ne tuottavat itse asiassa laukaisun aikana suurimman osan työntövoimasta, mutta ne toimivat vain muutaman minuutin ajan, ja sitten ne putoaa pois, ja sitten itse raketti, se keskusosa, Webb-teleskooppi mukanaan, jatkavat sitten ylöspäin. Niin raketti laitettiin kasaan täällä, jonka jälkeen se kuljetettiin tähän rakennukseen, ja James Webb-teleskooppi, jota puolestaan laukaisua varten valmisteltiin, ei näissä rakennuksissa, jotka näkyvät tuolla takana, vaan niiden takana tuolla vähän matkan päässä olevassa puhdastilassa, siis siellä James Webb laitettiin laukaisukuntoon ja kuljetettiin tähän rakennukseen, missä se nostettiin raketin päälle, asennettiin kiinni rakettiin ja sen jälkeen sitten nokkakartio siihen. Alun perin ajateltiin, että laukaisu olisi tapahtunut 18. päivä joulukuuta, eli siis se olisi jo tapahtunut melkein viikko sitten, mutta laukaisun valmisteluiden aikana teleskoopilla tapahtui pieni kämmäys, se pikkusen putosi, ei silleen, että siitä olisi ollut mitään haittaa, mutta koska kaikki tehdään hyvin tarkasti, niin silloin piti tarkistaa, että mitään tosiaankaan ei ole tapahtunut, ja siihen meni pari päivää, ja sen vuoksi sitä laukaisua siirrettiin ensin 22. päivään, ja sitten tuolla hallissa rakettiin ja tämän James Webb-teleskoopin välistä tietoliikenneyhteyttä asennettaessa huomattiin, että siinä oli jotain pientä häikkää, eli siis Webb-avaruusteleskooppi ja kantoraketti eivät keskustelleet keskenään sillä tavalla, mitä niiden pitäisi keskustella, koska tietysti laukaisun aikaan niiden täytyy olla puheväleissä toistensa kanssa. Sen jälkeen, kun tämä saatiin selvitettyä, niin se muuten on ihan normaalia, tällaista tapahtuu muidenkin satelliittien välillä, että niin kun kyse on ihan standarditoimesta ja siihen on varauduttu ja sitä varten on olemassa omat proseduurinsa, ne käytiin läpi ja sen takia sitten taas laukaisua lykättiin ensin 24. päivään, eli siis periaatteessa huomiseen. Mutta koska sääolot täällä Kurussa ovat tällä hetkellä kohtalaisen huonot, juuri nyt on pientä auringonpaistetta, mutta mustia pilviä on joka puolella, koska täällä on sadekausi alkamassa ja tänne on vyörymässä päälle nytten vielä isompi tällainen sadealue, mihin sisältyy lisäksi tuulia ja kenties ukkostakin. Ja tämä on tulossa juuri huomenna niihin aikoihin, kun alun perin laukaisua piti suorittaa, siis 24. päivä kello 9.20 tätä paikallista aikaa ja kello 14.20 sitten taas Suomen aikaa. Niin tätä päätettiin sitten lykätä päivällä eteenpäin ja tällä hetkellä sääennuste 25. päivälle on varsin hyvä, eli nyt laukaisua voidaan täsmätähdätä siihen, ja se tarkoittaa sitä, että 2 päivää ennen laukaisua raketti rullataan ulos ja viedään laukaisualustalle, ja se tapahtuu juuri nyt. Kauniin näköinen on Ariane 5 tuolla takana. Palataan siihen vähän ennen kuluttua paremmin, koska todennäköisesti pääsen seuraamaan tätä rullausta, tätä viemistä pikkusen lähemmälle. Ja tosiaan en ole täällä ihan yksin. Meitä on pieni joukko toimittajia, jotka
pääsivät seuraamaan tätä aitiopaikalta. Ja käsittääkseni olen aivan ainoa suomalainen täällä koko avaruuskeskuksessa tällä hetkellä, joten on ilo ja autuus ja kunnia selittää sitten tätä teillekin. Ja seuraava selitys tulee siis vähän ajan kuluttua, kun raketti on päässyt tästä tuonne jonnekin puolivälille.